Moi, mä koitin kuvata video, mutta se meni epäonnistuneeksi, mutta tänään mä teen 2 tunnin video, jos mä jaksan, ja joo. Me saatiin tuossa aikaan 2 voittoa, tehty vähän tehtäviä. Bravely. Mä en nyt jaksa enää pelata, joten paussi. Joo. Nyt pelataan siis Stumble Guysia tässä välissä. Katsotaan. Noniin. Mä en oo vielä saanut täältä mitään hyvää. Muuttuuko se tänään? No ei. 5 gemiä. 5 ainutta freaking gemiä. Mun ei tee mieli itkemistä. Ärsyttävää. Oi! Onneksi en missannut tota. Ja monet on kysynyt muiltakin YouTubettajilta, niin miten niilläkin on tää Classic Wheel? Tai tää. Siis se johtuu siitä, koska me ollaan nostettu ennen tarjous, jossa tää poistuu mainokset ja tulee 1 ilmanen tommonen lisää per päivä. Ja sit kun toi uusi sydämi toi käyttöön, niin me ei poistettu niitä, mutta toi joo. Tämmösiä 2. Toista mä en halua, koska siellä ei oo yhtä hienoja skinejä. Miksi tota skinniä? Joo, mä en halua tota spesua. Ei niin lähellä, mä oisin ollut. Joo. Siis mä oisin halunnut sitä. Te varmaan tiedätte sen. Niin sen. Juu. Kuitenkin. Mutta tämä, niin mä haluan tuon Negaton Smash Gloverin. Hei, mulla löytää yhteen tommoseen. Spinnataan 1 semmonen nyt. Ja tuleeks jotain uutta? Tätä mulla ei varmaan oo kyllä. Joo. Kaikki uusi kelpaa. Jeesus-pyörä. Voi Jeesus sentää. Siis Bravoissakin. Niin siellä on Jeesus Brock. Ja nyt tää on Jeesus. Kirjaimellisesti. Tossa se kököttää Jeesus. Jeesus! Kyllä. Joo. Siis tossa on paljon hienommat nää kuin täällä. Ainakin mun mielestä. Mulla on teille vinkki. Jos te haluatte jotain ja tykkäätte emoteista, niin Soccerpaw emote. Ei kun se on Footsteps. Joka päivä Footstepsit. Siis noin tossa. Mä haluaisin tämmöset itselläni, mutta en halua ostaa. Tai tämmöset. Ui, Argentina. Tai tämmöset. Bravo. Tai tämmönen Ranska. Älkää kysykää mitään. Mitä? Nää on siinä pyörässä. Joo. Tämmöset. Tommonen haiperässä. Mistä? Eiku toi oli se.
Joo, mä oon... Ootas, mitäs mun emotit? Siis mulla on tämä ja tää special emote. Ja nyt mä kerään tota. Ja nyt mä grindaankin tätä kautta. Bombardment. Siis nopein tapahan tässä on kerätä se, että sä tippuisit ekalla rundilla, mutta mä haluan, et vähän pitemmälle. Auta mua, pingviini! Ei saakeli, mä en huomannut, että on tonne. Ota banaania. Banaani on hyvää. Bisk. Kattokaa. Yes, kakkosoundi. Bombardment. Tai Monopoly Bombardment. Tähän on siis tää kausi Monopoly-aiheinen. Vai oliko se ensi kausi? En mä muista. Mut yhteistyötä tehdäänkö tässä Skopella toisin kuin KitKat Games. Mut tää ylisää vähän liikaskin joo. Joo. Juu alas. Yes. Jatkossa ollaan. Mä en tiedä nyt. Ei, mut kaikki on eliminaatiomappeja ollut. Ei oo siis bombardment-juttu, mutta että kaikki on bombardmentti, mutta kaikki eliminaatiomappeja on ollut tähän mennessä. Ja mä ajattelin, että jes, nyt mun pallo tulee käyttöön taas. Budum. Eikö kukaan nyt taho liukastua? Ottakaa uutta banaania siitä. Mä en mun bananeihin liukastu. Jou! Mitä? Toi pinkki luolanko? Ilman sitä. Ei saakeli. Toi oli paha kyllä toi hyppy. Mut passi etti. Toi mä luulen, että mä menen ihan normipeliin hakemaan noin. Mietti on muuten A, B, C, D, E, F. A, B, C, D, E, F, G. Siis D, E, F. Niin. Siitähän tulee Defender lyhennetty. Oi, tohtavat! Mä en oikein ikinä. Jos tää oikka on... siis koitin sanoa, jos tää oikka onnistuu. Niin. Ei saa. Ehkä mä en koita oikasta. Joo siis mä oon harjoitellut mutta en vieläkään osaa. Mut tästä toi kikka. Se on niinku nyt. Mulla ei oo. Joku heinän teko. En vielä käyttänyt palloa, ei ollut kohti. Siis tohon vasaan pystyy kieltää kokonaan sille, mitä mä tein. Koska se on helpoin tapa. Mitä tää Kasper osu? Niin se vaan. Odotellaan, että täältä tulopi.
niinku Mr. Beast konsanaan. Abduction of New. Mä tykkäsin siitä kosmoskaravelista enemmän. Ja siis... Mä en edes tiennyt, että tommonen oli. Sinä saat luvan nyt auttaa mua tommotti. Siis noi ufot. Ne on niinku niin hyviä apuja. Juu. Hei, miksi mä en mettää? Oh, joo. Niin, miksi mä en mennyt siitä heti? Ufo, pelastakaa tomot! Mä tuin tuot tyypiä tuot pallolla vaan syö. Minä tykkään olla ensimmäinen. Oh my god. Jos teillä on videoideoja, niin kertokaa ihmeessä. Mulla on ne vähän lopussa. Sen takia mä teen tämmösen videon, jossa mä nyt pelaan vähän kaikkea. Yllätyspelejä vielä. Ja yksi, jonka mä luulin, että saa vaan pleikalle ja tietokoneelle. Eiku vaan pleikalle siis. Ei sitä tietokone on mun tietääkseni ainakaan vaan. No. Tosta. Mä oon täällä avaruudessa ihan. Siinä on monta tähteä. Niin mä saan. Totta. Mä katon mitä tehtäviä täällä on. 15 tokenia tarvittis. 4. No toi. Mä pelaan toi. Joo. Battle of the Banana. Battle of the Banana. Mutta sitä me ei tehdä nytten vaan. Voiko tästä duplicate pankkia täyteen? Tuli, mutta ei ihan riittänyt. No, tehdään sille, että vaihdetaan peliä. Yes. Tää on meidän päivä seuraava. Joo, okei. Mä täytyy katsoa nimeä. Osa saattaa tunnistaa nimestä, miksi se on se. Eli siis toi äskeinen, mitä mä siinä tarkoitin, on se, että osa saattaa tunnistaa, miksi se on sen niminen. Joo, ei parhaalta näytä. Ai, eiku. Noi. Ei. Tonne noi. Voitto tästä. Mutta pitää muistaa, että ei ole vielä tasa. Bye bye. It's my time to go. Toi on kyllä dominoinut koko peli. Bye bye. It's my time to die. Joo. Chef, no veitän. Onneksi en ostanut Gimmiä. Se on aikuista. Onneksi mä en muuten toi oli joskus kaupassa, niin onneksi en ostanut silloin. Täältä. Toi.
Toi. Joo, katsotaan. Tämmönen tiimi. Ei ku. Ton mä voisin vaihtaa. Tää. Tämä. Miksi mulla ei oo Mega Knight käytössä? Kiki vs. minä. Pekka, hoida sitä. Pekka. Mega Knight. Oh my god. Joo, se oli vähän tulivoimaa. Joo. Voitan, niin toi. Hyvä. 4. rundi. Jos mä tän voitan, niin toi ei oo vähän se on muuttanut. Tai siis vaan upannut, mutta en mäkään nyt ku upannut. Mut kun jokaisen on mulkiakau. Se on ottanut yhtä. Mikä? Tämähän on ihan sikahelppo voitto. Miksi ei oo käyttänyt, kun siellä on 17 noita? No en mä tiedä. Vanha Bravery, muistatteko te? Boksit. Se oli hyvä. Mut nyt. Tässä on boksit. Tunnelma kattoo. You got an emote. No niin. Tee jotain. Ihan upea. Ottaa joo. Ai saakeli. Tää on paha. Tää on paha vastus. Enempää ei voi haluta voittaa kuin minä. Nyt voitto. Ei on mahdoton voittaa, kyllä hei. Olis mulla toi noita? Mä en jaksakaan enää kuvata, mutta moikka! Nähdään sitten ensi videossa, joka toivottavasti tulee nopeammin. Yes. Mä kuvaan outron erikseen. Kertokaa mitä ootte tästä mieltä. Yes, moikka! Tässä videossa oli 1,5 tuntia tai tuntia materiaalia, eli joo. Enkä mä jaksanut tehdä enempää.